Ente poi adesso va. Mä joudun satana jäähylle taas.
Rasse! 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 Bravo Stan! Nyt oli lähellä, että mä olisin huutanut. Ota velkeä noin, Remaan! Remaan! Ei, ei. Den, se myöhemmin on muuta sotteen. Kuka on se vappasti Hanne? Mikä vaan tyst... Joo, mä luulet annoin. Ja men det är nog ofta bättre vet du för vivan innan ringar så mycket han blir så sakutis lätt i vägen. Aktanen ja hamnar jäähyllä. Se on se rangaista, että on vierellä juoksu käsittämässä. Ups! Päin.
Paljon mä näin on visuaa se tiiri. Ei edes mä tiedä tuukin. Verppo nyt parannu, vaan ei enannu!
Kyllä se pelaa nesta matchilla ihan helppo. Siis vehet ja. Ja vehetin. Skulle du ha gjort noe ille? Det var det. Kan vi denne fakta? Eihän se ollut jalka yhtään. Yeah.
Inte får det vara så i en turnering. Då är vi med på träningen.